Mitä tapahtuu, kun ryhmä japanilaisia myyntimiehiä viedään palkintomatkalle Porkkalan metsiin? Miehet eivät tiedä mitään Suomesta, eivät Suomen luonnosta, eivätkä siitäkään, ettei seikkailu suju aivan niin kuin on suunniteltu. Tämä päivä oli varattu luontoretkeä varten. Herrat olivat hyvin innostuneita, sillä jo pelkkä sateisen havumetsän tuoksu on kiotolaiselle myyntimiehelle huima kokemus. Mutta oli muutama asia, joita ei japanilaisille oltu kerrottu. Metsästä löytyy nimittäin venäläisyksikkö, joka tarvitsi uusia miehiä riveihin. Yhtäkkiä olivat koti ja Japani hyvin kaukana. Tätä ei kukaan usko, tästä täytyy saada kuva kotiväelle. Tässä vaiheessa on japanilainen hammasröntgenlaitteiden myyntimies yhä hämmentynyt, mutta hissukseen alkaa japanilainen varautuneisuus hellittää. Etenkin kun löytyy juoma, joka etäisesti muistuttaa sakea. Kun täällä metsässä ei vaan olisi niin roskaista. Tomo Ikekame on 24-vuotias myyntipäällikkö. Ainoat luontoelämykset hänellä on golfkentältä. Suomesta hän tiesi, että se on se maa, jossa instrumentariumilla on pääkonttori. When you come back to Japan, what will you tell them about this trip? This trip? Yeah, Finland is a very interesting and have a very large forest. Yeah. Onko tämä nyt sellaista elämysmatkailua vai peräti henkiinjäämiskurssi? Jos ja kun miehet ovat ensi yön metsässä, niin luulen, että hyvät neuvot ja hätäraketit on tarpeen. Heille toivotamme hyvää yötä ja teille näkemiin. Näkemiin.